Sinulle laulan, suomalainen. Häpeä en, olen puhtaalainen. Joo, jälleen vuoden vaihde on aivan yrittäjällisen oloinen. Yritän juhliain tällä kertaa 60 myös. Pidän kahvista. Juhlallisuudet sitä nimenomaan parhaimmillaan minulle merkitsevät. Odotan aina rakastain, jonka suhde muuhun on pitkä väylä asutuksen junareitin päässä. En voi muutakaan minun rakkauteen juniin yhteydessä. Niin ja on hänellä rikkaana sähköautokin. Jes, mikäpä hänkään muuta voisi tahtoa. Niin, kyllä voi rakastaa niin häntä ja sitten näitä juhlien vuodenvaihteen. Olen ylionnellinen. Olen englanti ihannoiva. Antakaa se anteeksi, osaan kyllä sitä. Taidan alkaa laulaa enemmänkin suomen kielellä. Se on mulle yhtä rakas kuin hän. Ihana vuoden lupaus. Laulan suomeksi. Pyydätkö äänestäni? Se on kuullut varmaan Kamtsatkankin. Riippuu kuka kuuntelee. Show on jatkumista varten. Uskokaa rakkauteen Jumalaan. Jeesukseen, hyvään, aivoihinne, hyvyyteen, suureen iloon elämänä maailmassa.